Morjens kaikille katsojille, täällä Arkkiservissen ollaan pitkästä aikauden Rollinska-videon parissa, eli tänään esitellään teille Brasil Carnival-päivitys, jos tuli kaksi uutta tasoiltaan Crescent Moonbeamille, joka on ton Observatorin bonuskenttä, ja tässä lähtee. Täällä on myöskin tuossa uusi tyyppi, eli tämmönen rumpu, täällä on 200 fragmenttia vie teiltä, jos teillä on niin siihen tarpeeksi fragmenttia, keillä on, niin saatte sen. Tää on siis tämmönen perustyyppi, jolla ei ole mitään shieldia tai mitään ihmeellistä muuta abilityä tässä näin. Tää tuli tosiaankin eilen kello 10 tää päivitys jo aamulla. Tossa 10 jälkeen se tuli APK:n Android-käyttäjille. Mä tiedän sen takia, miten läpästään nää kentät, koska mä läpäsin nää jo päivänä näitä videota, ja mä kyllä yllätin itteni eilen, kun mä läpsin nää niinku muutamassa tunnissa pelkästään. Ai, että on kyllä chillikenttä, paljon chillimpi kuin Observatori. Tää tosiaankin ton, jos siellä on TCT YouTubessa, niin pitkästä aikaa sen tekemä kenttä. Tää on sen eka, sen ite tekemä Collab Creation -kenttä. Sen takia nää reitit on niin chillejä. Näille kävelle ja kruunnuille. Tää on vaikea kruunu, kun tässä on näkymätön hitboxi noilla objekteilla. Sen takia se piti ottaa tolleen. Tossa tuli oikeesti vähän mieleen toi Weekendin Save Your Tears tästä biisistä, koska tossa on samantyyppinen biitti. Näytän teillä oikeesti läpäisenä, koska mä en muistanut, että tossa piti mennä oikealle tossa moverikohdassa. Mä viitin laulaa sitä Weekendin Save Your Tears -biisiä, joka tulee tästä biisistä rytmistä mieleen, koska muuten tää video saattaa kiinnostusvaatimuksia ja sitä mä en pieluusti halua. Sulla oli niitä jo tarpeeksi viime vuonna mun videoissa. Joka johtui siitä, että suunnassa jo ainakin mitä nyt tällä hetkellä yli 10 Rollinskaa kentistä on tekijänoikeus syyttyjä biiseiltään. Sen takia mun on pitänyt nykyään muokatakin niitä Rollinskaa gameleitä läpipeluita näistä kentistä, jotta ne ei saa niin isoja, tai sieltä ne ei saa ylipäätään tekijänoikeusvaatimuksia. Se on niin tarkkaa täällä YouTubessa. Kaikki, jotka teette videot siellä ruudun toisella puolella, niin täällä YouTube, niin tiedätte, minkälaista se tekijänoikeusvaatimuksen kanssa, tekijänoikeusten kanssa säätäminen on. Mä en sen takia puhu tässä suurimmassa osassa sitä videota hirveästi, koska kun mä oon hiljaa, niin pystyn parhaiten keskittymään näiden kenttien vetämiseen, koska se on paras fokus sen saanti keino mulla Rollinskaissa. Joo, en mä näytä kokonaan läpästynä tälläkään kertaa. Mä näin tosiaankin tuossa mainittamassa versiossa Brasilian Carnival-tason läpästynyt, koska se on lukossa mulla, ja mulla ei oo siellä tarpeeksi avaimia sen takia, koska ne ei riitä siihen, koska kiitos pelintekijöiden taas, niin mä saan tästä tasosta yhtäkään avainta. Mä en tajun, miksi ne jättänyt niistä nykyään pois, mutta tosiaankin nähdään seuraavan tason klippi. No niin, nyt me näytän teille videokin Brasil Carnival, eli tää tosiaankin neljäntäinen kenttä Unlock the Futurein ja ton Delicate Temptationin välissä. Ja nyt lähtee. Tän kentän nimi tarkoittaa suomeksi Brasilia Carnivalia. Kuten huomassa, niin noi hämärit on pitkästä aikaa palannut, let's go. Ei oo kyllä mikään ihmeellinen asia, koska ne ei ollut pitkään aikaan Rollinskassa, ei tosi pitkään aikaan oo ollut. Tää on semmoset sääk
nimisen musiikintekijän tekemä biisi, tää Brasil Carnivali biisi kaikille tiedoksi. Tää on sen viides biisi muistaakseni, mitä se on tehnyt Rolling Skyn, koska se on tehnyt myöskin Street Basketballin ja ton Day of the Dead -kentän biisin. Tuo tykkää tosi paljon tästä uuden ekan Brasilia-aiheisen kentän tästä lasityylistä. Tää on tämmönen vähän uudenlainen välillä, eikä ole semmonen neljömäinen, miten on ollut, minkälainen se on ollut suurimmassa osassa Rolling Skyn tasoista. Vähän tuli vaihtelua vai jotain Rolling-Skyn, niin se ei kyllä pidemmin tästä päivityksestä tosi paljon näissä uusissa powerpuppissa ja tästä, että Smash House powerpuppi on tehnyt paljon pitkästä aikaa. Hyvä, että mä jään tossa noille objekteille, kun mä yritin ottaa tuon gamein. Tää kyllä reiteiltä ja näitä objekteilta aika paljon tätä Day of the Dead-kentää, kun tässä on samanlainen objektien placehouse-tyyli, koska tääkin vaikuttaa samaan tyysiltä tää loppu kuin tuossa Day of the Dead tästä kentässä. Ja sitten mä teidän viimeisenä asiana Weak Machinery, se on vaihtunut Monodiin ekaa kertaa, tai just tokaa kertaa, koska se on, kun Rollinska tuli Tap-Tappiin siihen ihmeen, siihen maailmanlaajuiseen versioon ekaa kertaa, tai siis kiinalaisen version, niin silloin oli Monsteristi-versiossa tää jo viikinmäiskenttänä tää Monodio. Nyt tää on toisen kerran, tää on eka kerta kun mä testaan, niin tästä lähtee. Tai siis tää ei oo eka kerta, kun mä oon vaan muutama kerran tätä testannut. Ai niin, tää on tekijänoikeus suojattu. No, mä en tiedä. Vaikuttaako tää hirveästi edes, koska tää ei edes kuulu tässä videossa hyvin, kun mä puhun tässä niin paljon. Jos tää on tekijäoikeus suojattu, niin mä sitten teen tän omaan klippiinsä leikkaan. Koska tää ei oo muutenkaan saanut missään muussakaan videossa tekijäoikeus suojattu, tän ei pitäisi saada tässäkään. Koska Fatrat muistaakseni teki sen silleen, että tää ei oo Rolling Sky remiksi. Ei oo tekijäoikeus suojattu, koska tää on Rolling Sky pituinen, kun tässä ei laulassa Laura Brehm, niin se ei anna tekijänoikeusvaatimusta siitä. Mä kyllä siis tää Forestikään Foresti kohta, kun sen kunniaksi, kun vanha Foresti on ollut pois Rolliskästä jo 3 vuotta. Tai siis 4 vuotta yhteensä. Tällä hetkellä melkein 4 vuotta, koska nyt on vuosi 2024 ja se poistui 2019 keväällä. Eikä on siitä 4 vuotta, joo. Kohta 5 vuotta, joo. Niin pitkään on ollut. On jo aikaa siitä, kun OG Forest jätti Rolling Skyn taakseen. Eli se ihan ekossa kentistä yksi, joka tuli vuonna 2016 siinä ekossa päivityksessä. Mä en nyt laulu tässä sitä Laura Brehmin osuutta tästä remixin päälle, koska muuten tää video saa tekijänoikeusvaatimuksen, niin mä otan sitä riskiä. Paras henkka, mutta kuitenkin pitää katsoa tää tylsä Tennis Clash-mainos. Tää on aika tylsä demogame, kun tää on aika helppo läpässä tälleen tässä näin vaan. Nimmi! Läpäsepäs tänään. Nonni. Ei ollut vaikeeta. Mä otan tosiaankin tän päivityksen sitten videon tähän näin Rolliskasta, niin joten jos siis tykkäsit tästä videosta, niin hetken ihmiset tykkää sitä. Kertokaa alhaalla comment-kentässä, mitä mieltä olitte näistä kahdesta kentästä, Grayskent Moonbeamista ja Brasil Carnivalista. Oli aika helppoja kenttiä. Ja tosiaankin, otkaa ihmiset mun äskemmisten 5-kanava tilaukseen siellä YouTubessa, ja siellä on 540
545 muistaakseni tilaa, ja jos se määrä ei muuttunut, se näkyy siinä kuvakaupassa kuitenkin joka tapauksessa. Ja otkaa tosiaankin ihmeessä mun kanavan ilmoituskello päälle, pistäkää, jotta saatte kaikista mun tulevista videoista ilmoituksen aikaa, semmonen tulee. Ja tosiaankin ja mulla on tosiaan videossa tosiaankin pitkästä aikaa taustavalo, jotta tulee kunnon valaistus näin mun Rollinskan videon jatkossa. Ja tosiaankin jos siellä on muita kuin tilaa katsomassa sitä videota, niin arvostaisin jo tilaa se mun kanavan aktiivisemmin, koska teitä on siellä melkein 100% ja muita ja tilaajia on ollut jonkin verran 10% tai 20% mitä on ollutkaan. Ja sitten muista kautta on kaikki mun somet seurantaa sieltä tämän videon kuvauksessa alhaalta. Eli kaikki, mitä mä oon luetellut sinne, jotta pystytte mun videosta kaikista parhaiten ajan tasalla. Koitetaan saada myöskin TikTokiin 50 seuraajaa täyteen, koska me ollaan siellä yhden seuraajan päässä 50. Joten pistäkää seurantaa. Ja tosiaankin mä lopetan tämän videon tähän, joten nähdään Fortnite-videon tai jonkun muun videon parissa vasta sijasta. Moro!